Moi. Nyt mä pidän mielipidevideon henkisestä väkivallasta. Joo, mä en oo ammattilainen. Enkä mä väitäkään olevani. Ja mikä väkivalta on huono asia, mutta henkinen väkivalta on mun omasta mielestä se kaikista pahin asia, kun henkistä väkivaltaa ei pysty unohtamaan. Eikä sitä ei voi mitään, niinku yhtään mitään. Eikä ja nyt varmaan monen sanotaan, että kaikkia asioita voi pitää henkisenä väkivaltana, mutta ei ihan mitä vaan asioita voi pitää henkisenä väkivaltana. Kyllä sen sitä tunnistaa itse tai lähimmäiset, että mikä on sitä henkistä väkivaltaa. Ja nyt varmaan monen suosittelee että menisi puhuu jollekin asiantuntijana, mutta mä voin kokemukset sanoa, että kyllähän se auttaa, mutta ei se vie sitä tuskaa ja sitä se väkivaltaa minnekään. Että niinku se tunne vaan, se vaan pysyy vaikka ei sillä ei auta mikään. Siis yhtään mikään. Että se on yksi asia, millä mä yritän saada nyt kuntavaaliehdokkaana niinku huomioon. Ja keneä meillä sais niinku kaikkeen paremmaksi. Tai ei kaikkeen, mutta uhrien asemaa paremmaksi. Ja se
henkinen väkivalta on siitäkin paha, että kun ei sitä välttämättä edes aina niinku esimerkiksi omalla kohdalla, niin en mä tiedä sitä useinkaan, että mun sattuu oikeesti niinku, ja että mulla on oikeesti henkistä väkivaltaa tehty. Niin ei sitä ihan halua sitä ei niinku halua eikä osaa aina näyttää. Että vaikka kuinka, se, että ihminen hymyilee, niin se ei tarkoita niinku välttämättä sitä, että on niinku iloinen, vaan se että on juuri se, että niinku yrittää peitellä se asiaa. Mutta juu, tää oli tässä. Tää oli aika pitkä video, mutta nyt pitää lopetella, mutta jos tulee vielä mieleen, niin tätäkin saa kommentoida ja tykätä. Moikka!